Hyvää päivää. Anteeksi pienistä teknisistä ongelmista johtuen joudun toimittamaan uutiset nyt vähän tällainen jälkikäteen. Tämä Microsoftin Town Hall ei nyt jostain syystä toiminut. En näköjään pystynyt luomaan myöskään uutta Town Hall-tapahtumaa. Siellä on jotakin vikaa. Mutta käydään tässä näin jälkikäteen läpi muutama tärkeä uutinen, mitä tässä on tullut viimeisen kuukauden aikana. Ja ensimmäisenä uutisena on Freshworksille on tulossa uusia alikäsittelijöitä, eli niin sanottuja subprosessoreita. Tuossa on mainittu heillä Databricks, EQS-data ja WITS. Näitä ei vielä ole listattu tuolla heidän subprocessor-listassaan, mutta ovat ilmoittaneet, että nämä ovat sinne tulossa. Sitten Freshdeskin puolelta sellainen asia, että Arcade, eli tämä niin sanottu tämmöinen pelillistämistoiminnallisuus, on poistumassa. Tämä oli meiltä joiltakin asiakkaalta jo poistunut, ja ymmärrys oli se, että tämä tulee pikkuhiljaa poistumaan kaikilta. Tarkempaa aikataulua en siitä valitettavasti tiedä, mutta tämä on poistumassa, ja suoraa korvaajaa tälle ei ole. Ymmärtääkseni ei ole tulossa, mutta suurin piirtein samanlaista toiminnallisuutta pystytään toteuttamaan raportiikan kautta. Jos tämä on teille tärkeää, olkaa yhteydessä ja käydään sitten yhdessä läpi, mitenkä me voisimme tätä raportiikkaa tehdä teidän kanssa. Freshdeskistä ei uusia varsinaisia ominaisuuksia ole nyt kuukauden aikana ilmoitettu, mutta Freshdeskistähän on tulossa täysin uudistettu ulkoasu ja sitten tämmöisiä niin kuin omnichannel-toiminnallisuuksia, eli täysin uudistettu Freshdesk Omni on tulossa Q4 aikana. Tarkempaa aikataulua en tiedä, mutta toivon, että kuukauden päästä pystyn teille kertomaan tästä jo paljon enemmän ja meillä olisi mahdollisesti jotakin olemassa, mutta tosiaan en voi luvata tästä aikataulua vielä, mutta Freshdeskistä on tulossa uudistusta vielä tästä freesausta siihen ulkoasuun ja taustatoiminnallisuuksia ja muuta, erityisesti chatin osalta tulossa siihen uusia asioita. Sitten on Freshservicen puolelta useita uusia asioita. Freshserviceen on tullut sähköpostikytkentään tämmöinen niin sanottu Graph-API, eli jotka käyttää Microsoftin sähköpostia, niin siellä on käytetty tähän me asti tämmöistä niin sanottua OAuth-kytkentää, ja OAuThin niin sanottu huono puoli on se, että se vähän riippuen organisaation asetuksesta, niin siellä se saattaa silloin tällöin jollakin aikavälillä tavallaan menettää sen sertifikaatin ja se joudutaan uudelleen autentikoimaan. Graph API auttaa meitä, se on tietysti muutenkin tietoturvallisempi tapa, tätä on kyselty paljon, mutta Graph APIssa myös tämä niin sanottu client secret, niin, tai se sertifikaatti, niin se on tietyn ajan voimassa ja me tiedetään tarkasti, koska se loppuu. Microsoftin päästä pystytään määrittämään se voimassaoloaika, me tiedetään milloin se tulee uudistaa ja se voidaan laittaa voimaan pidemmäksi ajaksi, esimerkiksi 2 vuodeksi. Tämä on uusissa Freshservice-tileissä tällä hetkellä päällä. Vanhoihin tileihin tämä on tulossa tässä joskus lähiaikoina. Tarkkaa aikataulua en tiedä, mutta lähiaikoina on tulossa. Ja tulen tiedottamaan tästä tarkemmin, kun me ruvetaan sitä näkemään vanhoissa tileissä, niin varmasti useamman teidän kanssa tullaan siirtämään sähköpostikytkentä tähän Graph APIin. Palataan siihen, kun on sen aika. Sitten on Freshserviceen tullut Google Drive-integraatio, eli tästähän aikaisemmin jo kerroin SharePointista. Eli jo Frediltä kysyy loppukäyttäjä jotain kysymyksiä, niin Fredi osaa sen Freshservicen artikkelikannan lisäksi hakea muun muassa SharePointista ja nyt myös Google Driveista sitten tämmöisiä tietolähteitä tai artikkeleita, joilla se vastaa asiakkaalle. Niin monipuolistetaan sitä tietolähteitä, mitä asiakas pystyy etsimään Freshservicen kautta. Sitten on tullut tämmöinen, jotkut on saattanut nähdäkin tuolla järjestelmässään tämmöisen, siinä on ilmestynyt tämmöinen nappi on tänne, kun klikkaa omaa profiilikuvaa tuolta, niin sieltä tulee tämmöinen Available to Receive Tickets. Niin tämä on siksi, että se on tullut tai tulossa
täällä ei ole kaikille, vaikka tuo nappi on julkaistu, niin asetusta ei vielä löydy kaikista vanhoista tileistä, mutta se on luvattu, että se tulee tämän kuun lopussa. Niin uudet tämmöiset tikettien automaattiset määräyskäytännöt, ja tämä saatavuus, mikä täällä on määritelty, available to receive tickets, on ensisijainen kriteeri, millä jaetaan tikettejä, eli tietenkin vain niille, jotka on töissä tänään tai ovat muutoin saatavilla, heille jaetaan, ja sitten siellä on muita tämmöisiä niin kuin tavallaan kuormanhallintamäärityksiä, mitä voidaan antaa siellä. Mutta automaattista tikettimääräystä, tämä on nyt niin kuin monipuolistunut huomattavasti, ja tullaan julkaiseen luvattiin, että Pro- ja Enterprise-tileihin 39. Sitten on tietämyskannasta tulossa tai tulee, riippuen tilin tasosta, niin 39. mennessä tulee vähän lisää hierarkiaa, eli tänne on mahdollista luoda vähän entistä monipuolisempaa ja syvempää hierarkiaa Freshservicen puolella. Tämähän on tuttua jo Freshdeskistä sieltä. Sitten tämmöinen päivitys Freshserviceen, eli jos asiakas lähettää sähköpostia niin, että siellä on vastaanottajina useita Freshservicen sähköposteja, jotka sijaitsee eri työtiloissa, niin jokaisen työtilaan eli workspaceen luodaan yksi tiketti, yksi per työtila. Jos yhteen työtilaan tulee tai teillä on yhdessä työtilassa monta sähköpostia ja asiakas lähettää niihin kaikkiin, niin siihen työtilaan ei luoda useita tikettiä, vaan ainoastaan yksi per työtila. Tässä on hyvä huomata se, että tästä huolimatta niin ainoastaan asiakas on se, joka voi lähettää viestiä useiseen työtilaan. Kun te agenttina vastaatte, niin jos sinne lisätään kopioksi toisen työtilan osoite, sitä sähköpostia ei välitetä sinne, eli Freshservicen sisällä, niin kuin Freshservicen omiin sähköposteihin, vaikka ne ovat eri työtilassa, niihin ei voida lähettää sähköpostia. Tapa siirtää tehtäviä tai käydä jotain kommunikointia toisien työtilojen kanssa on esimerkiksi luoda sinne alitiketti toiselle työtilalle, lisätä tehtävä tai sitten kokonaan siirtää se tiketti toiseen työtilaan. Freshservicestä itse asiassa löytyy myös tämmöinen niin sanottu share-toiminto, jolla yksittäinen tiketti, vaikka se on meillä siellä esimerkiksi IT-työtilassa, niin se silti me voidaan jakaa se toisen työtilan käyttäjille. Eli meidän on mahdollista antaa sille jollekin vaikka HR-käyttäjälle pääsy siihen yksittäiseen tikettiin, ja hän pääsee näkemään sen sisältöön. Tämmöinen share-toiminto sieltä myös löytyy. Sitten erittäin pyydetty, mielenkiintoinen, hyvä uusi ominaisuus on tänne monipuolisempi pyytäjä eli asiakastietoe. Eli tiketti näkymässä täällä ei näy tässä alla, mutta tuolla alla oikealla kun lukee vaan sen pyytäjän nimi, niin siinä on se lappi ollut tähänkin mennessä, jossa lukee kun näytän lisää, se on tyyliin näyttänyt sieltä yhden puhelinnumeron vaan siltä ja sähköpostiosoitteen. Mutta jatkossa se nappi, kun siinä klikataan näytä lisää, niin se avaa tämmöisen pop-up-ikkunan, jossa meillä näkyy enemmän niitä asiakkaan tikettejä, tosi monipuolisesti näitä asiakkaan muita tietoja, ilman että meidän tarvitsee mennä sinne varsinaiselle niin sanotulle kontaktikortille. Me nähdään näitä muita tietoja siitä, tosiaan tikettejä ja sitten nuo dokumentit, jos asiakas on pyytänyt meiltä jotain dokumentteja täältä. Niin nähdään nyt tosi hyvin ne asiakastiedot. Sitten vielä journeys. Tästä jo itse asiassa viime kerralla kerroin, että tämmöinen on tulossa, mutta se tuli kesän aikana uusiin tileihin. Tämä päivitys on nyt tulossa, ehkä osin jo tullutkin vanhoihin tileihin. Niin 39. mennessä kaikilla uusilla asiakkailla tulee tämä journeys, joka tarkoittaa sitä, että tämän pelkän onboardingin ja offboardingin lisäksi me voidaan ton työntekijäpolun kautta, tai miten tuo suomentaisi, me voidaan sen kautta tehdä myös muita kuin onboarding ja offboarding juttuja, eli sisäisiä siirtoja, roolimuutoksia, ylennyksiä, mitä nyt sitten onkaan, mitä tarvitaan, niin voidaan entistä monipuolisemmin tehdä työntekijöihin liittyviä juttuja, ja niissä on tämmöinen selkeä niin kuin tehtävälista, mitä siihen kuuluu. Sitten Deskpron puolelta muutama asia vielä. Tuli just sopivasti eilen Deskprohon päivitys, niin Deskprossa näkyy nyt chatissa
nämä sivut, missä asiakas on. Eli täällä chatin sijassa näkyy tämmöisiä niin kuin sivulinkkejä, millä sivulla asiakas on. Pystytään aiempaa paremmin tukeen. Häntä tiedetään, mitä tuotetta hän katsoo esimerkiksi verkkokaupassa ja niin edelleen. Samaten tiketin luokitteluun tullut AI-puolelta parannuksia, eli AI osaa tehdä tämmöisiä niin kuin intent ja sentiment määrityksiä siihen tiketille, niin voidaan pikkasen luokitella jopa tikettejä automaattisesti tämän kautta. Siinä kaikki tältä kerralta. Ja toivon, että meidän town hallit toimii jatkossakin. Tuun sen testaan ennen ensimmäistä kertaa vielä. Nyt en pystynyt sitä tänään testaamaan, mutta katson sen ja katsotaan, tarviiko siirtää alustaa toisaalle vai saadaanko ensi kerraksi toimii, mutta me palataan jälleen kuukauden päästä sitten siellä lokakuun lopussa.